Moikka kaikille! Tervetuloa uuden YouTube-videon pariin. Tässä videossa mä teen teille My Dayn pitkästä aikaa. Nauttikaa videosta ja mä voin näyttää teille nyt, että minkälaisen pelin mä latasin mun pleikkarille. Ja ottakaa hetki, näette sen ihan just. Sly Cooper 2 ja Sly 3. Ihan sairaan hyvä peli. Kannattaa ladata. Ihan oikeesti, ihan sairaan hyvää peliä. Mä tykkään tästä pelistä. Mä pelasin äskenkin Sly 2 vähän aikaa. Ja sitten mä värjäsin tuossa yksi päivä blondiksi mun hiukset. Mitä mieltä ootte tästä tuotoksesta? Minkälaiset hiukset nää teidän mielestä on? Mä tykkään näistä ihan hirveästi. Mä vasta heräsin, niin nää saattaa olla vähän sotkussa nää mun hiukset, mutta ei anna se häiritä, ja mä en tiedä, mitä tässä My Dayssa oikein tapahtuu. Mun kaveri tulee kohta käymään tässä ja mun poikaystävä on töissä. A few moments later. Mutta kyllä tässä jotakin semmoista tapahtuu. Kyllä totta kai. Mä just rupesin miettimään tässä, että mitä mä voisin kuvailla. Ja My Dayssa semmoista, mitä te ette ole vielä nähnyt. Mutta se kyllä mitä. Mutta nauttikaa videosta ja näemme kohta. Oiskohan perinteinen hetki. Siis mun poikaystävä ei yhtään tykkää tästä leffasta. Mä en nyt ymmärrä missä hiivotissa se on täällä. Missä mun Titanic on? Hetkinen! Mun poikaystävä on kuitenkin piilottanut sen jonnekin. Mä kyllä löydän sen. Ei nyt oikeesti, ei se piilota mitään, mutta siis mä etin sen kohta, hetki pieni. Olisiko perinteinen Titanic-hetki tässä nyt, kun poikaystävä on töissä, niin katsotaan tätä ja sitten miettiä, mitä sitten tapahtuu. Mutta mä rupean ehkä tätä katsoa tässä ja katsotaan sitten, mitä tapahtuu sen jälkeen. Ihana toi laama, kun se tuijottaa mua. Ihan kun mä olisin tehnyt jotain pahaakin sille. Aivastus tulee. Mun pakko lopettaa tää video. Tästä se alkaa. Tämä katsotaan loppuun ja sitten mietitään, mitä sitten tehdään, mutta Titanic-hetki. Jokapäiväinen Titanic-hetki. Mutta näemme kohta.